kappas vain, täällä on jo kevättä ja kohta kesää ilmassa. Ja sehän tarkoittaa suomalaisessa jääkiekkoilussa tässä kohtaa sitä, että enää pelataan vain tässä jäähallissa ja tuolla lännempänä Espoossa, minne aurinko laskee. Varma kevään merkki on monesti myös se, että aletaan käymään keskustelua siitä, että onko järkeä, että MM-kisoissa on niin ja niin monta joukkuetta. Ja toinen yhtä varma kevään merkki on se, että käydään keskustelua siitä, pitääkö SM-liigassa pelata pronssipeliä vai ei. Oma kantani ei ole siihen musta eikä valkoinen, vaan yritän tutkia siitä väliltä harmaan eri sävyjä. Otan ensin kiinni siitä, miksi näitä pronssipelejä on hieman turha pelata. Ensinnäkin vastakkain ovat joukkueet, jotka ovat jo kertaalleen raskaasti hävinneet yhden sarjan ja näin ollen menettäneet suurimman unelmansa. Toiseksi on niin, että hyvin harvoin nämä ottelut kiinnostavat laajamittaisesti yleisöä ainakaan isoilla paikkakunnilla. Kolmas puoli asia on se, että otteluista hyvin harvoin muodostuu mitään elämän suurimpia pelejä. Ja sitten hieman retorinen kysymys, kukas voittikaan viime vuonna tai toissa kaudella pronssia, en muista. Sitten otan kiinni niistä muutamista seikoista, miksi pronssiottelu pitäisi pelata. Ensinnäkin kyse on tällaisesta ikiaikaisesta ja antiikkisesta periaatteessa, missä podiumille pitää saada kolme joukkuetta. Toinen puoli asia on se, että kyllähän pienet tarvitsevat myös oman mestaruutensa. Pronssi on pienten organisaatioiden mestaruus. Ja kolmantena näin niin, että tämä on hyvä paikka monille nuorille pelaajille mitellä siitä, kun yritetään voittaa jotain. Ja toki myös sellaisille kokeneemmille pelaajille, jotka eivät koskaan ole voittaneet mitään. Ja neljäs puoli tätä asiaa on se, että tämä vertautuu tietyllä lailla eurooppalaiseen pallopeliperiaatteeseen sitä kautta, että kyllähän jalkapallon MM-kisoissakin pelataan pronssista. Sellaisen erityishuomion olen näistä pronssiotteluista tehnyt, että se murtaa tietyn jääkiekolun kaavan. Jääkiekossa pelejä ei voiteta tahdolla, vaan ne voitetaan taidolla ja taktiikalla. Mutta tämän pronssiottelun suhteen tilanne on hieman toinen. Sen yleensä voittaa se osapuoli, kumpi enemmän halajaa voittaa nuo pronssit. Yhtä kaikki, tälläkin kaudella SM-liigassa pelataan pronsseista. Vastakkain ovat pettynyt JYP ja pettynyt Lukko. Kumpi voittaa? No, ei voi tietää.